Huomenta. Mitä? Mä kävelin tästä. Oikeasti? Joo, mä näen. Ah! Tule lasteri. Mennään. Toinen päivä Kiotossa alkakoon. Joo. Mikä numero meidän pitää ottaa? No 15 tai 5552. Nousemme tähän bussiin. Oikeasti on paljon ihmisiä bussissa. Ihan täynnä tää bussi. Joo, no melkein täynnä. Ei tehnyt paljon enemmän. Okei, nyt täältä lähti vähän ihmisiä. Niin tässä on vasemmalle. Tässä arkaa. Kiomisen katu. Kiomisen hyvä. Atsi. Kyllä aurinko paistaa ja sitten aasialainen käyttää sateenvarjoa, vaikka ei sata astetta. No, mitä tuntuu? Hirveästi ihmisiä. Niin. Hieno paikka. No eilenkin mä sanoin monta kertaa, että hirveästi ihmisiä. On paljon ihmisiä. Kioto on täytynyt turisteista. Niin. Ja sitten on paljon koululaisia. Mäkin tulin tällä, kun mä olin 12-vuotias ja sitten koulun matkustalla. Ai, shogakko. Joo, kyllä. Mä ostin suolakurkkua kaupasta. Oikeasti hyvä. Vaikka on vähän, kurkkaan heittää. Oikeesti tosi vähän sitruuna. Me ollaan kiivetty. Nyt sä olet pihakon edessä. Kiyomizu-dera, Misketä. Nää. No mennäänkö? Ostaanko lippua? Joo, eipä ollut ilmanen. Ei oo ilmainen. Mä luin, että se on ilmainen, mutta maksaa ehkä 400 jeniä. Miltä tuntuu tämä maisema? Samalla niinku kuvissa. Aika aikaisin. Ai mitä? Tää toivottaa, mikä tää on? En mä osaa. En mä osaa buddhalaisuutta. Mä sain Daikichi. Anki Hansaikichi. Nyt hyvä maisema. Nyt on. Niin. Kiinalaiset ja vesipullo. Ehkä mä Kohta meidän vuoro. Niin. Se on vesipullolle, joten mä en tykkää. No, tätä ei oo oikeasti huono. Voi hemmatti. Kato. Ei! Tuo maku on hyvä mun mielestä. Mikä? Tuo maku on hyvä. Ai se vihreä. Niin. Mennään sinne. Niin. Mikä tää on? No, joo. Mikä tää on? Joo. Mitä tää on? Yatsuhashi. Yatsuhashi. Niin. Ymai. Niin. Hyvä. Ja mikä se oli? Yatsuhashi. Yatsuhashi. Ostatko? No ei. Missä on japanilainen? Kaksi. Ei oo japanilainen. Osta yksi, saa toinen ilmaiseksi. Jotain tavaroita. Ei. Ei, mulla on jo. Paljon ostettu. Oota. Nani o kattan desu ka? 今ネックレスを2つ買った。日本語上手ですね。1500円でした。なるほど。日本語どこで勉強したんですか？ネットでなるほど。たくさん忘れた。いつ勉強したんですか？はいいいや。はい。あんたいつ勉強したんですか？いつKohta tulee nälkä, mä haluan syödä jotain syöttävää. Niin. Uudessa. Matchan Starbucks. Sä haluat mennä. Jatto Mitsketä. Sä haluat mennä. Mä haluan mennä. Oo. Kato, siinä se on. Siinä se nyt on.
Mikä sä tirasit? Caramel macchiato. Caramel macchiato. Otit heidän kyviä. On mestarikuvaaja. Korealainen. Korealaiset tykkää. Ei oo ravintoloita. Nenäliina on ilmainen, sä sait. No, miltä tuntuu? Tuntuu hyvältä. Mä oon aina halunnut tämmösiä nenäliinoja. Tosi hieno. Onko hyvä? Teriyaki-burgeri. Niin. Ihan täynnä. Oikeasti täynnä. Ei oo yhtään tilaa. On tilaa tossa. No vähän. Äsken ei ollut yhtään. Nyt täällä lähti vähän ihmisiä. Joo. Vihdoin ollaan päässyt bussista pois. Kinkakuji. Kinkakuji Mitsukeita. Tää on ihan hieno paikka. Se seuraapi sitten mitään muuta. Tosi paljon kiinalaisia. Niin kyllä, mä en tykkää. Kello on puoli 5. Kohta me lähtemme pois Kinkakujilta. Paljon kiinalaisia. Niin, please. Konnanichi saifan. Mennään hotellille päivän 2. Niin kyllä. Parlamentaari. Tarvitset jää. Jaa. Eiks ais pitäis olla kylmä? Ei, kato. Kappuni kooriを入れてください. Se tarkoittaa ensin laittaa jää lasiin. Mut se juoma on silti lämmintä. Joo, kyllä. Se on lämmin. Motto. Noin. Koredei. Tässä maassahan on mahdoton löytää roskuksia. Sitten Ei hirveästi oo yhtään. Aika tyhjää on. Fotosanga 21 W. ei. Taikannosti Yokohamaa. Ei, Mylle ihan sama. Oikeasti ihan sama. Ei oo kajava. Sanga. Ei oo kajava. Helppo voitto, 3 pistettä. Tossa hitto. Tee tälleen. Niin. No mene täältä, tule tänne. Mitä katsoa antaa? Kuka tää on? En mä tiedä, minä Nyt mennään raamenille. missä? Hei KFC. Ei halua. Suomessa on vain ehkä 2 tai 3 KFC. Se On se siellä totta? nykyään varmaan enemmän. Oikeesti. Nyt saadaan ruokaa. Hinnan takia. Ei, joo, ei sometta.